Hyvää viikonloppua jengille. Mites teillä on lähtenä? Mä verin neljän tunnin päikkärit. Se on aivan liikaa. Siis kun miettii, niin siinä menee pää sekasi. Mä häräsin tiekkä pissalle joskus puoli... neljä aikaa ja sen jälkeen tuli tuo muutama tunti vielä. Mikä, niin, mikä on teidän suhtautuminen päikkarihin oikeasti? Nukutteko te niitä? Onko teillä joku tietty rytmi? että et te tulette kotiin, te nukutte päikkärit vai nukutteko ollenkaan vai luotatteko siihen, että yöllä saa paremmin unta? <coughs> niin, mulla se on välillä, että nukun vähän liikaakin ehkä päikkäriltä, niin sitten ei saa taas yöllä unta se kostautuu. Mm. Mutta tosiaan, kaikille teille sinne oikein mukavaa viikonloppua. Tänään mä en kuva pitkää video, saattaa, että viikonloppuna tulee. Eli hyvää viikonloppua ja. Se so on moro.